Tää kaverilla on silmäilyyn maisemia kattominen. Nyt ollaan noin Kawasaki Tokion vieressä. Tänään meikäläinen jatkaa matkaa Hokkaido Kushiroon. Tervetuloa Japani Vlog 3 pariin. Let's go! Sit nokka kohti Kushiroa. See you there. Good camera. Yeah. It's very small and the quality is really good. Nyt saavuttiin Otanosuke Nichome. Mä pistän tohon oikeaan yläkulmaan välillä kuvia tai videoja, ja ne on vuodelta 2019. Sen tunnistaa tästä äänestä. Tää oli meidän dormitori vuonna 2019. Tsunami Evacuation Building. Täällä oli jossain täällä oli meidän huone, missä Joonan kanssa vedettiin aina iltapalat ja katsottiin, kun Ravenit haukkui ja kirku ja poltettiin rööki. Vähän on muuttunut ajat. Tässä on Tamotsu. Tamotsu des. Aikamoinen nostalgia tuli kyllä kieltämättä. Täällä ollaan nyt kotona. Tässä on meikäläisen huone. Nyt kokkaillaan vähän raamenia tuolla perheen kesken. Mennään tsekkaamaan se. Chef. Yeah. Nice Japanese knife. Oh. すごい綺麗よ。Yeah. Just hot water. お、だろう。ほら。Japanese bowl. Much better bowl. Right. The next important point. You can chew up. That's good. Yeah. Sesame oil, really good smell. Soup. Making soup. Yeah. Nyt on käyty tapaamassa Tamotsun vanhempia ja otettiin siinä yhdet pisset. Ja puhuttiin vähän Google Translatein avulla. Ja mun Marimekko-lahjasta ja Tamotsulle antamasta avaimen perästä tykättiin erittäin paljon. Tässä baarissa tää on Chides. Ja täältä tuli vietettyä aika monet illat. Kaikennäköisiä pikkuruokia ja totta kai biiru. Sapporo. Sapporo biiru. Okei. I wait. No niin. Yes. Nyt on numero 2 yllätys. Ei ne tunnista mua kyllä 6 vuoden jälkeen. Hauska toinen mennä näihin samoihin paikkoihin. Ja tässä on nyt... Tässä on nyt toinen paikka, mistä tuli vietettyä jonkun verran aikaa. Tää on vähän tämmönen punaisella höystetty paikka. Täältä tuli Joonan kanssa vedetty vähän karaokea. Pieni humala päällä, kello lyö 1. Tamotsun kanssa saavuttiin taksilla takas kotiin ja huomenna lähdetään Shiretoko aamulla 10. Palataan siellä.
Sure. Keep this. Keep this. Freesinä herätty. Kello lähenee 10. Kamat pakattu ja nyt lähdetään muutaman päivän campingiin. En itse asiassa muista, varmaan 2 yöt Shiretokassa, sit mennään Obihiro 1 yö. Mut joo, palataan varmaan Shiretokossa. Se on semmonen luonnonpuisto ja siellä pitäisi näkyä karhuja ja hemmetin hienoja luonnon luomia natural hot springs. Let's go! Nyt ollaan kylässä nimeltä Rausu. On pieni village. Tosi iso japanilaisia 3-kerroksisia taloja. Tuolla näkyy Venäjää. Nyt mennään vetämään vähän paikallista local seafood. Aika kivan näköinen mesta. This is Japan's famous TV program. Oh. Nikara. Itadakimasu. Post office. Oh, fine. Here we go. Ui, ui, ui. Oh, be careful. Oi, oi. Noniin, mä joudun kantamaan Tamatsumbia täältä. Wow. But lovely. Yeah. It is little warm today, but become naked and feel little cold. Into the bus, Yeah. feel Very good. good, very good. Vielä ei ole päästy meidän päämäärään eli campingmestaan. Se yksi onsseni käytiin ja nyt tultiin toiseen onsseniin. Mä pistän kameran hetkeksi pois, että mä kuvaan ketään nakua. Kuinka noita niin. Tällä kertaa on varmaan joku... How hot? 45? 44? 8. No, en mä tiedä onko se oikeesti 48, mutta nyt on niin helvetin kuuma, ettei pysty liikkuu tuolla. Että sen pitää mennä ja on ihan paikallaan. Joo, tossa edessä näkyvä portti on suljettu. Sieltä piti olla meidän campingmesta. Se on ikävä kyllä suljettu, koska campingpaikassa oli ollut karhuja. Eli meidän täytyy löytää joku toinen. Se olisi ollut kivasti tässä onsseni ja puron ääressä. Mä olin vielä pari päivää sitten Osakan 30 asteen lämmössä ja nyt mä oon täällä lumen keskellä taas. Tää on aika jännä, että täällä on lunta. Täällä on kuitenkin tässä 16 astetta. No, siinä vaiheessa kun aurinko menee alas, niin täältä tulee kyllä ihan helvetin kylmä. Nui. Vihdoin saavuttiin meidän campgroundille. Täällä vartioi tän näköinen kaveri. Paikan nimi Klione Campground. Me otettiin tommonen. Mökki oli vissiin 2000 jeniä, eli
12 € yö, ei paha. Ja tällä kertaa mun jalat ehkä pysyy sisällä. Mä voin laittaa tuohon johonkin kuvan, millainen meidän viimeinen kämppi meni 6 vuotta sitten. No, looks very good. Let's go. Yeah. Lisää käsiä. We use only paper. Yeah, it didn't work. This paper. But I can. Mä otin paikallista Hokkaido olutta Wind IPA. Maistetaan tätä. Poor. What is Umaides. orange poor? So that's a big headlamp. I mean, I didn't expect it to go so well, but I mean, every day I wake up, or like so this today was my 5th day, and every day is the same. Like, oh, today's probably gonna be really hard, you know. Yeah. You're just counting on other I don't know people. if I could do that. No, and then somebody stops, and it's just like, wow. You actually stopped. Yes, you stopped. You're gonna take me to that place I want to go. That's amazing. And Yeah. most of them don't really speak English that well, so you Yeah. sit in the car like, yes, Oh. Japan. It's nice. I like Japan. Yeah. But What's your favorite place so far? that's a hard question. I really like Hokkaido though. I camped in Furano. Oh, It was an abandoned campsite, Yeah. so I stayed there for free. Oh, nice. And Not scared? a little bit. A little Just a bit. little. I wasn't scared until I laid in my tent and you can't see the outside and you hear like little noises. And you're like, Mind starts "Whoa." wandering, yeah. Yeah. Sleepy time. yeah. Mä nukun tämmöisellä 20 senttiä korkealla patjalla ja Tamotsu vetää lampaavillan kanssa. Good night. Good night. Good morning. Ihan hienosti nukku täällä mökissä. Ei tullut kylmä eikä kuuma. Sukat mä otin jossain vaiheessa pois. Jäätävä kusihätä on vaan, mutta mä en jaksa vieläkään nousta. Kello on 7.30. Tänään jatketaan matkaa. En muista mitä tehdään, mutta kai se selvii. Jahas, Korolla lähtee kohti Shiretokon Five Lakes ja meillä on meidän uusi ystävä Maren. Toivottavasti sanon nimen oikein, Maren, joka on saapunut Hollannista hitchhiking-tyylillä Hokkaidoon. Tai lentänyt Hollannista ja nyt hitchhikannut itsensä Hokkaidoon. It's raining. Wow. Nyt saavuttiin lähelle Shiretoko Five Lakes. Vieläkään ei ole karhui näkynyt. Comedian here. Ei ole vieläkään näkynyt muita karhuja kuin tämä. Ja varoituskylttejä, mutta pidetään silmät auki. Lake Ichigo, number 1. We want to go around, went around all lakes. Wow, lisää mereneläviä. Tällä kertaa me saadaan maistaa uni, eli merisiili. Tamotsu, it's free now, you can go dance. Yeah. Road to the sky. Continue to the horizon. So the road
and continue to sky. Have you ever seen the long dog? I haven't. Well, not this straight. Road to the sky! Nyt saavuttiin Abashiri vankilaan. Abashiri Kangoku des. Tää on tosiaan Japanin pohjoisin vankila, mihin lähetettiin vain pahimmat vangit. Kuten Tamotsun kuuluisalta täällä. Näyttää kiinnostavalta toi elokuva. Take off the fake mustache. Vangit heitettiin tai laitettiin hommiin, tekivät agrikulttuuritöitä ja tässä on vähän sen aikaista laitteistoa. Kuulemma very advanced at the time. Pitkä päivä on ollut takana. Kello on lyönyt 6, aurinko alkaa pikkuhiljaa laskemaan tonne läntiseen horisonttiin. Me ollaan saavuttu meidän final destination Memabetsu camping. Teltat alkaa olemaan pystys. Meillä on musiikkia ja mechanical engineer ja vanha campingmestari Tamotsu. Me saatiin pieni house tour meidän naapureilta. Komea teltta. Yes, very nice. Food. You. New subscriber Leo. Aamu sarastaa ja retkeilijät ovat kaikki heränneet ja niin kuin muurahaispesässä kokoavat kamppeensa ja niin poispäin. Tänään meidän matka jatkuu. Mennään mielestäni kohti Obihiroa ja tänään ollaan sitten ihan hotelliyö. Se on tämmöisellä kaupunkilaispojalle ihan hyvä vaihtelu, niin pääsee vähän lataamaan akkuja kirjaimellisesti. Mut joo, ennen Obihiroa varmaan käydään katsoa vähän Hokkaidon natiivikansaa. Voi olla, että on ihan väärästä ton kanssa, mut Ainu people. Jos nähtäisi jotain heidän traditional tanssia ja tämmöistä esitystä, en tiedä. Katsotaan, palataan. Me ollaan nyt matkalla Lake Kusharo Onseniin. Tultiin tämmöiseen Bihoro viewpointtiin. No se ei ole vielä täällä. Mennään kattoo miltä näyttää Hokkaido. Wow. Harmi vaan, että multa ei saa oikein mitään ihmeellisiä reaktioita ikin näihin, mutta on muuten aika tosi upea
Is this Lake Kusaro? Yes. Yeah, yeah. Massive. It's less hot than yesterday. Oh yeah. Is it cold? Not bad. No on se. Eli tässä näkyy nyt vähän ainoa... I'm YouTuber dude. You gotta let me do my fucking thing, man. Siis nähdään vähän... What the fuck? Nähdään vähän ainu-ihmisiä täällä, eli tämmöistä alkuperäiskansaa täällä Hokkaidossa. Mä en oo ihan varma, mikä seremonia tai mikä juttu tässä on menossa. Ainujen musiikissa kesti vähän turhan kauan, niin me ajattelin, että otetaan pieni stoppi onsenissa. Ja sit kun musiikki alkaa pauhaamaan, niin mennään vähän kuuntelemaan sitä, mutta on taas aika mesta kyllä ottaa pulahdus. Tunnelmallinen pieni shoppi. Nyt tarvii onsenin jälkeiset kylmät teet. Suomalaismiehellä tulee hiki. Seuraavaksi mennään syömään raamenia Tamotsun sanojen mukaan. Very famous. Syo-ryuken. Viisi kautta 5 raamen. Ja sen todisti se, että Tamotsu lappas sitä lapioista suuhun, niin kuin se olisi ollut 10 vuotta vankilassa saanut ensimmäisen ateria. Meillä on karaoke-sessiot ja jännittävät hetket menosko. 24 kilometriä jäljellä ja 25 kilometriä lähimmällä asemalle. Maybe Marine will start running soon. 1 kilometer only now. Got to gas. We made it. Karhukopla on saapunut Obihiroon ja hotelli check-in on suoritettu. Miksi mun enää on vitun punainen ja mä olen valkoinen? No, ei välitetä siitä nyt. Pistetään valaistuksen piikkiin. Kattakas meidän näkymää täältä hotellista. On muuten aika hullu. Oh, very Hokkaido. good view. It's Hokkaido. Also wanna picture the craziness of being able to smoke inside a hotel room. Yeah. That's like unheard of. Well, it used to be totally normal. Yeah, People smoking 90s. on airplanes and... Joo. Tää on Kitanojatai. Kitanojatai. Kymmeniä pieniä isakaijoi, halvahkot hinnat ja paljon erilaisia ruokalajeja, eli näitä pikkuisakaijoi, mitkä istuttaa muutamasta henkilöstä 10 henkilöä yleensä. Tää on niinku Obihiron tämmönen, vois sanoa, että suht kuuluisa night market katu. Kitanojatai osoittautui aika kalliiksi ja annokset oli tosi pieniä, eli ei jatkoon. Nyt me tultiin toiseen paikkaan, missä saadaan vähän jakitori, lihaa ja halpaa pisseä. Nyt saatiin pöytä koreeksi. Se tuhotti aika nopeasti. Nälkäiset herrasmiehet täällä. Like father, like son. Joo, siinä 4 aikaa yöltä tuli earthquake, maanjäristys ja tää huone niinku vinkui sillä. Kuulosti ihan siltä, kun naapurihuoneessa olisi jotain meininkiä. Ja mun vaatteet oli tosiaan noin kuivumassa, niin ne heilui sellainen ti. Se kesti varmaan semmoset
20 sekuntia. Oli kyllä aika mielenkiintoinen herätys. Alright, Marine. Marine. Do you have any final words for the vlog? Well, I want to thank you guys for your kindness. It's been an awesome 2 days. Yeah. It has. It was really nice to meet you. Yeah, it was really awesome. Yeah. Alright. Thank you, brother, for enriching our experiences. Yes, I'll see you on the YouTube, you know? Yeah, Myself. for sure. Näköjään tänään olikin se päivä, että me tultiin Ainukylään. Tässä näkyy vähän tämmöistä traditional Ainu-taidetta, handcraftia ja Ainu-ruokaa. Yeah. Let's go. Mennään maistamaan Ainusafkaa. Looking good, näyttää hyvältä. Joo, tää alkaa olemaan aika viimeisiä paikkoja, mitä täällä Hokkaidossa, tai viimeisiä juttuja, mitä täällä Hokkaidossa tulee vielä tehty. Me ollaan sit yksi yö vielä Kussirossa, sit huomenna, 24 tunnin päästä mun lähtee lento Tokioon, missä mä vietän sit yhden yön vielä ennen kotiin paluuta. Hanasaki Club. Only in Hokkaido, especially east Hokkaido. Really good, really good. This is just salmon. Salmon. And this tuna? Tuna. Tuna. これ美味しい。これはeel. Eel. Eel and cream cheese. Salmon with garlic. Nyt tuli mielenkiintoinen Valaan kieli, whale tongue. はい、ありがとうございます。 Whale tongue, really good, really good. Maybe like bacon. Whale. Squid. Ja squid. Toi äskeinen squid ei mennyt kyllä omaan suosikkiin, on tosi chewy. Scallop? No, crab. Big crab. Clam. Clam. Läski, tuna ja olisiko ollut amberfish, läskituna. Ehkä vähän tylsä, mutta perinteinen salmon vie kyllä voiton. Ja mun lemppari uni. Try. Merisiili. Cover? No, No, I don't like. Tuna and wasabi.辛くない？ Nyt on kyllä meikäläisen sussit syöty seuraavan 2 vuoden ainakin ajalta. Oil. Smells really good. Wagyu steak. Ooh. どうぞ。ありがとうございまお召し上がりくださいな。どう。おいしい。美味しい。オッケー。Melts in your mouth. よかった。 Jaha, lento lähtee kohti Tokioa, sitten huomenna Suomeen. Good trip together. Good times, good memories. Yeah. Hello jälleen kerran, tai viimeisen kerran. Reissu alkaa vetelee viimeisiä. Mä oon saapunut Tokio, Ota City. Halusin vielä kiteyttää tää Japanin reissu. Hieno retki. 3 viikkoa
Nyt on liikitty tämän kameran kanssa ihan tarpeeksi. Mulla on joku 800 videoa ja varmaan joku 8 tuntia videoja pitää käydä läpi. Et tulee olemaan kiva editointiurakka. Mä voin laittaa tohon johonkin, minkä verran tuli rahaa käytettyä. Ja näistä on osa tietysti puolitettu, kuten hotelli ja auto. Kiitos, että katsoit. Ei mulla oikein mitään muuta sanottavaa, kun se videot tästä puhuneen puolestaan. Tästä mä kävin äsken ostaa tämmösiä. Mä ajattelin, että tähän olisi hyvä lopettaa nämä Japaniretket. Google Translatein kanssa näitä ohjeita, että miten täältä poistetaan enää karvat toivottavasti. Ei käy mitään liian pahaa, ettei hävetä liikaa mennä huomenna koneeseen, mutta joo, mun pitää aika lämmittää nää mikrossa, dipata tätä siinä, törkät sen enää, odottaa minuuttia ja sit piu. No niin. Onhan se niinku ihan sulaneen muovilta. Oh. Ah. Ei vittua. Mitä mä nyt teen? Joo, ei. En voi suositella. Vittua. Joo, no niin. Adios. Tää vlogi päättyi tähän. Tässä näkyy melkeinpä kaikki tuliaiset, mitä tuotiin. Muutamat paidat, Camillen, meikäläisen, Made in Japan totta kai. Muutamat kasvomaskit oli halpoja, niistä tulee erittäin freesi fiilis. Sake, kini. Sitten on tämmönen japanilainen teekuppi. Sitten mä ostin itselleni Casion G-Shock-kellon ja muutamat kellot tuliaisiksi. Wasabi-mauste. Tässä näkyy raamenin valmistukseen sopivia tuotteita. Bouncean body soap, erittäin hyvä. Pieni hyppysellinen riittää vaikka 3 ihmisellä. Muutamat magneetit omaan kaappiin ja äidille. Camillen kosmetiikkatuotteet, niistä en osaa kertoa mitään. Ilsa-suositus, karashi, japanilainen sinappi ja yuzu pepper, älä osta tätä. Pistacei, 7-Eleven pähkinöi ja kaiken näköistä muuta herkuteltavaa.